Kippari Pekka tässä, morjesta. Tänään ollaan suorittamassa vartiovuoroa kotisatamassa, eli seuran jäsenyyteen ja laituripaikkaan liittyy tiettyjä velvollisuuksia, ja yksi niistä on tämä vartiovuoron suorittaminen kerran kaudessa. Eli tarkoittaa sitä, että ollaan kotisatamassa yhden yön ajan vahtimassa, että kaikki on ok. Samalla sitten myös huolehditaan tämän kotisatamassa sijaitsevan kopin siisteydestä. Pyyhitään pinnat, imuroidaan lattiat, kutsutaan vessa, tyhjennetään roskikset ynnä muuta. Pidetään logia tapahtumista, käydään epäsäännöllisesti kiertämässä laiturit ja katsotaan, että ei ole mitään epämääräistä liikettä tai jotakin muuta hämärää hommaa menossa. Ei mitään, tervetuloa meikäläisen matkaa tähän yöhön, yritetään pysyä hereillä. Veikkaan, että on aika rauhallista ja ainakin kelin puolesta. Toivotaan, että muitakaan tapahtumia ei tässä yön aikana tule. No niin, kello on noin 11 ja elämisen ääniä, eli siellä on hyvät bileet menossa tai jotain vartioidaan, niin pidetään tämmöistä huomioliiviä päällä. Kaikki varmasti näkee, että täällä ollaan hereillä. Taitaa olla kesä ja ohi. Avaa valot. Tossa on meidän hieno Honda. Erikoisväri. Haalistunut puna. Kierrätämässä laituri. On kyllä hiljasta. Muutama kaveri souteli semmoisella lasten kumiveneellä ja äänistä päätellen, niin oli hyvin hauska. Siinä se sinini lepeää. Tehän on aika montakin itse asiassa avantseja tässä seurassa. Lumihankkat käteen. Ei vieläkään mitään tapahtumia. Yhtä haalistunut se on, vaikka valolla kattaa. Tälleen pimeällä ajalla niin on tosi tärkeää, että tätä fikkari heilutellaan ihan hysteerisesti. Kaikki näkee, että sä oot tän. Ei vieläkään mitään. En tiedä, näkyykö kamerassa, mutta todella paljon kalaa on nyt liikkeellä. Ihan täynnä pientä ahventa. Jotain muuta. Meren eläjiä. Vieläkään ei ole mitään raportoitavaa. Kierrokset sen kun jatkuu. Ja ei vieläkään mitään raportoitavaa. Ei mitään raportoitavaa. Ensimmäistä liikettäkin näkyy satamassa, pari henkilöä lähdössä kalaan tai jotain muuta. Maisema on melko upea. Taustalla joutseniakin. Mikäs täällä ollessa? Se on siinä vartiovuoro suoritettu tämän kauden osalta. Ei muuta kuin logikirja kiinni ja kohti omaa venettä ja nukkumaan. Se on moro.